tehdään niin, että noustaan ylös kuulemaan Jumalan sanaa. Luen kahdesta eri kohdasta. Ja samaan aikaan se on hyvä hetki meille vähän oikeasta jalkoja, kun on pitkän aikaa istuttu. Jesajan kirjasta ensimmäistä luvusta 18 jae, hyvin tuttu raamatun kohta meille kaikille. Niin tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Jos suostutte ja olette kuuliaiset, niin te saatte syödä maan hyvyyttä. Mutta jos vastustatte ja niskoittelette, niin miekka syö teidät, sillä Herran suu on puhunut. Ja toinen kohta ilmestyskirjasta 22. luku ja 14. jae. Autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi malta syödä elämän puusta ja he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, että saadaan, Herra, tässä viimeisessä kokouksessa vielä pyytää, että ilmesty Jumala kansasi keskuudessa. Herra, anna hengen voima ja voitelu, sillä Herra kirjain huolettaa, henki on se, joka eläväksi tekee, Herra. Vaikuta oikein, Herra, tahtomista ja tekemistä, Herra, tämän puheen aikana, ja Herran viisaus, ymmärrys ja taidollisuus tuoda, Jumala, sinun sanasi niin esille, että astianmaku voisi olla mahdollisimman vähäinen, Jumala, ja sinä todella pääsisit puhumaan. Herra, myös pyydän, että siunaa jokaista kuulijaa, avaa, Herra, meidän sydämemme vastaanottamaan, Jumala, sinun sanasi, ja auta, Herra, meitä vielä keskittymään tässä viimeisessäkin kokouksessa, niin että sinun sanasi saa todella tehdä työtä meissä aivan kaikissa. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Nämä kaksi raamatun kohtaa, jotka luin, niin voin sanoa sen verran, että nämä tuli mulle vasta tuossa etupenkissä, kun istuin. Mä olin ajatellut hyvin varmaksi jo, mistä mä puhun, ja valmistellut sellaisen puheen. Mä ajattelin, että nyt pidetään loppuun sellaiseen kokoukset, että joko suuttuu tai muuttuu aivan joka ikinen, joka on paikalla. Mutta sitten Herra alkoi puhumaan mulle tästä asiasta, joista myös nämä raamatun kohdat luimme. On tosi asia ihmisen elämässä se, että jokainen meistä tarvitsee Jeesuksen veren puhdistusta. Raamattu sanoo tällä tavalla, jokainen on syntiä tehnyt ja on vailla Jumalan kirkkautta. Se on aivan jokaisen maailman ihmisen tila. Ihminen voi kuvitella itsestään mitä tahansa. Ihminen voi saada itselleen jopa väärän rauhan. Ihminen voi valehdella itselleen, ihminen voi selittää omia tekojaan, ihminen voi jopa paaduttaa oman tuntonsa sillä tavalla, että se ei enää syytä häntä yhtään mistään, vaan hän saa olla rauhassa. Mutta rakkaat ystävät, tämän kaltainen rauha pettää ihmisen kerran. Raamattu sanoo, kerran jokainen meistä kuolee ja sen jälkeen tulee tuomio. Ja tuomiolla avataan kirjat, siellä on tekojen kirja, johon on merkittynä ylös jokainen meidän tekomme, jota veri ei ole saanut puhdistaa. Jokainen meidän sanamme, jota veri ei ole saanut puhdistaa, on tuossa tekojen kirjassa. Ja me olemme kerran vastuussa jokainen omista teoistamme ja omista sanoistamme, kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Se on vakava paikka meille aivan jokaiselle. Siihen ihmisellä voi olla siis valheellinen rauha, joka pettää kerran tuomiolla, mutta voi olla myöskin oikea rauha. Voi olla sellainen rauha, joka kestää kaikissa olosuhteissa. Ja se on rauha, joka tulee vain totuuden tunnon kautta. Vain sen kautta, että ihminen näkee itsensä siinä tilassa, missä Jumalakin näkee hänen olevan. Ihminen näkee omat syntinsä, omat tekonsa, omat kauheutensa ja painuu polvilleen Jumalansa edessä, huutaa Jumalalta armoa. Ja silloin Jeesuksen veri puhdistaa, rakkaat ystävät, kaikesta synnistä ja kaikesta saastasta meidät. Ja me saadaan rauha
joka kestää, rahuherra kestää myöskin tuomiolla, koska Jeesuksen veren kautta, uskon kautta Jeesuksen vereen, Jumala näkee meidät täydellisinä. Se on valtava lupaus meille jokaiselle. Kuitenkin on sillä tavalla, että vaikka me saamme tällä tavalla puhtauden, ja uskon, että puhun joillekin, puhun vähän samasta aiheesta, mistä Pauli puhui aikaisemmin, niin voi käydä myöskin sillä tavalla, että ihminen, joka on kerran saanut puhtauden, niin kadottaa sen puhtauden. Voi olla sillä tavalla, että ihminen, joka on kerran tullut pelastukseen sisälle, kadottaa sen pelastuksen, jonka hän on saanut. Voi olla, että ihminen, joka on kerran liitetty Kristukseen ja hänelle on sanottu maailman kaikkeuden arvokkaimmat sanat, ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa ovat. Niin tämä ihminen joutuukin pois Kristuksesta ja on taas tuomion alla. Jälleen kerran tuomion alainen, eikä enää matkalla taivaaseen. Me luimme ilmestyskirjasta 22. luvusta ja 14. jakeesta näin. Autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta ja he pääsivät porteista sisälle kaupunkiin. Siis kaikki maailman ihmiset eivät pääse taivaaseen. Kaikki uskovaisen nimelläkään kulkevat ihmiset eivät pääse taivaaseen. Edes ne, jotka ovat kerran saaneet puhtauden, eivät pääse taivaaseen. Vain ainoastaan pääsevät ne taivaaseen, jotka antautuvat siihen, että Jeesuksen veri saa puhdistaa heidät ja heillä on puhdas sydän. Nyt mun sydämelläni on puhua meille hieman tästä ajasta, jossa elämme, joka vaikuttaa hyvin paljon tähän puhtauteen, jonka olemme kerran saaneet. Tahdon puhua näistä ajoista, joita kutsutaan lopun ajoiksi. Ja kun on lopun ajoista puhe viimeistä päivistä, ajasta ennen kuin Jeesus tulee takaisin, niin jotkut on sanonut mulle, että kuulepas Valensa, sä oot ymmärtänyt nämä asiat hyvin vähän. Ei Jeesuksen tulemus ole noin lähellä, mitä sä kierrät seurakunnissa sanomassa, että se on. Mutta mä oon yleensä vastannut näille ihmisille, että kuolema voi olla lähempänä kuin sinä kuvittelet sen olevan. On aivan sama, tuleeko Jeesus takaisin vai päättyykö meidän elämä. Meidän joka tapauksessa täytyy olla valmiina. Sillä ei ole mitään eroa, kummalla tavalla se tapahtuu, mutta sinun täytyy olla valmis. Jeesus ei tule hakemaan omiaan Raamatun mukaan ennen kuin luopumus ensin tapahtuu. Ja tänä päivänä me näemme sen kaikesta ympärillämme, että luopumus on jo tapahtunut. On tapahtunut luopumusta sanasta eli Raamatusta, luopumusta totuudesta, luopumusta puhtauden varjelusta, luopumusta niistä arvoista, jotka on Jumalan asettamia arvoja, ja tilalle on tullut toiset arvot, toiset käytösmallit, toiset elämän tavoitteet ja ihanteet ja jopa toinen evankeliumi, jota julistetaan tässä ajassa. Ja tämän takia, rakkaat ystävät, meidän on hetkeksi tässä viimeisessä kokouksessa pysähdyttävä siihen, olemmeko me säilyttäneet puhtauden. Olemmeko me edelleenkin puhtaat? Olemmeko edelleen matkalla taivaaseen? Vai onko jotakin sellaista päässyt tapahtumaan, että se meidän matkamme taivaaseen onkin vinoutunut ja se on kuin laiva, joka on lähtenyt eri reitille eikä ole enää matkalla sinne, minne alun perin piti. Tapahtuu siis luopumusta sanasta. Psalmissa 119 ja siellä 9. jae sanoo tällä tavalla. Miten voi nuorukainen pitää tiensä puhtaana siten, että hän noudattaa sinun sanasi? Samassa psalmissa myös sanotaan näin, Jumalan sana on kokonansa totuus. Jumalan sana ei ole siis vain osa totuus, vaan kokonansa totuus. Ja Jumalan sanassa ei myöskään ole vain osa totta, vaan kaikki on totta, kaikki on paikkansa pitävää. Se on niin totta tämä Jumalan sana, että Raamattu sanoo, kerran jokainen ihminen tuomitaan näiden sanojen mukaan, jotka Raamatussa lukee. Siksi me emme saa päästää elämäämme sellaista asennetta, että me alamme luopumaan Jumalan sanasta. Että me alamme sanomaan, niin kuin tässä aikaisemmin jo tuotiin esille, että tämä Raamatun kohta ei koske minua. Tai kyllä tästä Raamatun kohdasta minä voin luopua.
Jumalan sana on kokonansa totuus, ja kaikki siinä on kelvollista opiksi, rohkaisuksi, nuhteluksi ja niin eteenpäin, sanotaan toisessa Timoteuskirjeessä 3:16. Mutta tämän ajan henki, jota me elämme, on sen kaltainen, että Jumalan sanaakin yritetään pilkkoa. Yritetään sanoa, että Jumalan sanassa on Jumalan puhetta ja sitten siellä on ihmisten puhetta. Ja siellä on molempia. Ja meidän tehtävä on sitten ymmärtää, että missä kohtaa Jumala puhuu ja missä kohtaa ihminen puhuu. Mutta kaikki Raamatussa on todella Jumalan sana. Raamatussa ei myöskään ole mitään ylimääräistä täytettä, vaan kaikella Raamatussa on oma merkityksensä. Sekin on meidän hyvin tärkeää ymmärtää ja hyvin tärkeää käsittää. Muutettiin vähän aikaa sitten vaimoni kanssa tuonne Tampereelle ja siellä on nyt sitten seurakunnan työntekijänä. Ja niin kuin jotkut sisaret tietää, eikä kyllä veljekin tiedämme, että kun muutetaan uuteen taloon, niin sisaret alkaa sanomaan, että nyt tarvitaan myös uusia kalusteita. Nyt tarvitaan jotain uutta tänne taloon, että nyt ei sovikaan nämä vanhat ja sillä tavalla. Ja meilläkin kävi sitten näin. Niinpä me sitten nostettiin uusi keittiön pöytä siihen ja tilattiin vielä sitten semmoinen lasi siihen päälle. Ja kun me tämä lasi tilattiin, niin se tuli valtavassa paketissa ja sitten mä availin sitä pakettia siinä ja katsoin, missäkään kohtaa se lasi tulee. Siinä oli vaikka minkä näköistä täytettä siinä paketissa. Enemmän oli roskiin heitettävää tavaraa kuin itse sitä tavaraa, mitä tarvittiin. Mutta Jumalan sana ei ole tämän kaltainen, vaan Jumalan sanassa on kaikki totta. Tänne ei ole Jumala päättänyt, että täytyy saada vähän paksumpi kirja. Laitetaan sinne jotakin ylimääräistä, vaan kaikella todella on oma merkityksensä. Ja siksi sinun oma suhtautumisesi Raamattuun merkitsee todella paljon siinä, pysytkö puhtaana vai etkö pysy. Vain ne pysyvät, jotka noudattavat Jumalan sanaa sellaisena, kun se on kirjoitettu. Tänäkin päivänä vihollinen toimii samalla tavalla, käännä sinne Mooseksen kirjaan ja sieltä 3 lukuun ja 1 jakeeseen. Siellä vihollinen ilmestyy käärmeenä Eevalle ja sanoo tällä tavalla. Onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista? Onko Jumala todellakin noin sanonut? Tässä ei sanota, että käärme sanoi Eevalle, Jumala ei ole sanonut noin. Tiedättekö minkä takia? Eeva olisi tajunnut ja kaikki olisivat heti tajunneet siinä hetkessä, että nythän tässä valehdellaan. Että varmasti on Jumala sanonut näin. Ei vaan vihollinen asetti epäilyksen. Hän alkoi vähän kyseenalaistamaan Jumalan sanaa. Ja aivan samalla tavalla Jumala toimii tänäkin päivänä meidän ajassamme. Ja tässä vihollinen toimii tänäkin päivänä meidän ajassamme. Vihollinen kysyy tänäkin päivänä, voitko olla varma, että olet ymmärtänyt oikein Jumalan sanaa? Voitko olla varma, että Jumala on edelleenkin samaa mieltä kuin Raamattu? Voitko olla varma, että asia on tuolla tavalla? Ja tätä kautta hän pyrkii saamaan itselleen ja omille ajatuksilleen tilaa sekä lopulta tekemään tyhjäksi koko Jumalan sanan meidän kohdallamme. Ja jos me Jumalan sanasta poikkeamme ja hyväksymme elämäämme joitakin asioita, jotka Jumalan sana kieltää, me tulemme saastuneeksi. Me emme enää ole puhta. Silloin me kadotamme puhtauden. Menetämme sen, mitä meillä on kerran ollut. Me eletään ajassa, josta voitaisiin sanoa, niin kuin on sanottukin, että häpeä tulee ylpeydeksi. Se on meidän aikamme, jossa me tällä hetkellä eletään. Roomalaiskirje siellä 8:1, minkä jo toinkin esille, niin sanoo todella tällä tavalla. Ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa, Kristuksessa ovat. Se on vahva lupaus meille jokaiselle, että ei ole kadotustuomiota, mutta kuitenkin jokainen Uuden testamentin kirjoittaja varoittaa, ettei me jouduttaisi Jeesuksesta pois, ettei me menetettäisi pelastusta, ettei menetettäisi sitä puhtautta, mikä kerran saatiin. Ilmestyskirja sieltä avaamme Sardeen seurakunnasta kertovan kohdan. Se on ilmestyskirja 3:4.
Kuitenkin on sinulla Sardeessa muutamia harvoja nimiä, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan. Ja he saavat käyskennellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, sillä he ovat siihen arvolliset. Kuvitelkaa, koko seurakunnan keskellä oli vain enää muutamia harvoja nimiä, jotka olivat kelvollisia olemaan Jeesuksen kanssa. Kaikki muut olivat kadottaneet puhtauden. Kaikki muut olivat joutuneet pois Jeesuksesta. Kaikki muut olivat vianneet vaatteensa. Ja jos muistatte, mistä me aloitettiin, taivaaseen pääsee vain ne, jotka pesevät vaatteensa, jotka antavat Jeesuksen puhdistaa heidän vaatteensa. Voisi siis sanoa, että Sardeen seurakunnasta suurin osa oli menettänyt pelastuksen, eivätkä enää ole matkalla taivaaseen. Seurakunta edelleen kokoontui. Seurakunta edelleen rukoili. Seurakunta edelleen julisti sanaa. Seurakunnassa kaikki ulkoiset toiminnot oli täysin samanlaiset kuin aina ennenkin, mutta täällä sydämessä oli tapahtunut jotakin. Elämään oli hyväksytty asioita, jotka saastuttivat heidät niin, että he olivat jopa kadottaneet pelastuksen. Eikö ole aivan järkyttävä asia? Siksi toinen kohta, mistä aloitimme, sanoi, käykäämme oikeutta keskenne, vaikka teidän syntinne olisivat veriruskea, tulevat ne lumen valkoisiksi. Mä olen lähes vakuuttunut siitä, että täällä on tänään ihminen tai ihmisiä, joille minä puhun. Täällä on ihmisiä, jotka ovat hyväksyneet elämäänsä vääriä asioita. Joku sellainen ihminen, joka on onnistunut paaduttamaan oman tuntonsa niin, että pystyy käymään kokouksissa, pystyy laulamaan, pystyy rukoilemaan. Mutta se synti, mitä ihminen salassa tekee, Jumala näkee sen, eikä pysty sitä hyväksymään. Se on saastuttanut sinut. Matteuksen evankeliumi 5. luku ja 8. jae sanoo tällä tavalla. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Vain puhdas sydämiset saavat nähdä Jumalan. Jesajan kirja, sieltä 33. luku ja 24. jae, myöskin sanoo tällä tavalla. Eikä yksikään asukas sano, minä olen vaivanvalainen. Kansa, joka siellä asuu, on saanut syntinsä anteeksi. Taivaaseen ei pääse yksikään synti. Taivaaseen ei myöskään pääse yksikään syntinen. Mitä mä tarkoitan sillä? Ei pääse yksikään sellainen syntinen, joka ei ole saanut syntejään anteeksi. Tuo tekojen kirja, mistä mä kerroin aikaisemmin, josta Raamattu opettaa, se on todella olemassa. Ja ainut keino saada omat tekonsa, omat sanansa pois tuosta tekojen kirjasta, on Jeesuksen veri. Ei ole mitään muuta keinoa. Mutta tänä päivänä julistetaan sillä tavalla, että usko Jeesukseen, niin pelastut. Se on puolitotuus. Raamattu sanoo, parannusta on saarnattava syntien anteeksi saamiseksi. Sinä et ole koskaan saanut syntiäsi anteeksi, jos et ole tehnyt parannusta niistä. Jos edelleen pidät ne omassa elämässäsi, sinulle ei ole olemassakaan armoa ennen kuin suostut luopumaan niistä. Ennen kuin saat sellaisen mielenmuutoksen, minä en enää tahdo elää tällä tavalla, miten ennen eli. Todella monet uskovat armoon, joka on väärää armoa. Sellaiseen armoon, jota Raamatun mukaan ei ole olemassakaan. Ja he ovat sitä kautta saaneet rauhaa. On kuin Jesajan kirjassa, jossa valheprofeetat sanovat rauha, rauha, vaikkei rauhaa ole. Me voitaisiin tänäänkin kokouksessa tyydytellä teitä. Olisi voinut pitää sellaisen viimeisen puheen, että kiva, että oltiin täällä tänään koolla ja puhua jostain mukavista asioista. Mutta se ei todellakaan ole sen arvoista, että joku lähtee täältä pois ja hänellä ei ole asia todella kunnossa Jumalan kanssa. Rakkaat ystävät, syntiä ei ole ainoastaan huoruus tai juoppuus, niin kuin tänä päivänä ajatellaan. Toinen Timoteus kirje, sieltä 3. luku, luetaan 1-5 jakeet sieltä. Mitä Timoteukselle Paavali kirjoittaa, millaisia ovat lopun ajan ihmiset?
Ja jos rehellisesti annat Pyhän Hengen valaista itseäsi, niin kuin kannattaa antaa vielä kun armon aikaa on, kerran sitä ei enää ole, niin annatko Pyhän Hengen valaista itseäsi, oletko joku näistä? Onko jotakin tällaista päässyt sinun sydämeesi? Nämä ovat myös syntejä. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja, sillä ihmiset ovat silloin itse rakkaita. Oletko huomannut, mitä vaikuttaa tässä ajassa? Rahan ahneita. Raamattu sanoo, että voi palvoa Jumalaa ja mammonaa samaan aikaan. Kerskailijoita, ylpeitä. Raamattu sanoo, että Jumala on ylpeitä vastaan. Nöyrille hän antaa armon. Kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen kaltaisia kautta. Nämä on ihmisiä, joilla on jumalisuuden ulkokuori. Nämä on ihmisiä, joista sanotaan Tiituksen kirjeessä, he väittävät tuntevansa Jumalan, mutta teoillaan he hänet kieltävät. Teot ja sanat on ristiriidassa. Lauletaan ihanasti, että Jumala menee polvilleen, mutta ei koskaan mennä polvilleen, niin että Jumala saisi muuttaa todella elämää. Ei kristin usko sitä, ei usko Jumalaan ole sitä, että Jumalalle me valehdellaan meidän laulussa ja rukouksissa. Vaan kristiusko on sitä, oikea suhde Jumalaan on sitä, että sä olet rehellinen Herrasi kasvojen edessä. Jos sä oot mukannut, sano, että sä oot mukannut. Oon rehellinen siinä Jumalan kasvojen edessä. Sitä Jumala tahtoo sinulta. Ole rehellinen Jumalan kasvojen edessä. Raamattu tänäkin päivänä sanoo, joka tunnustaa syntinsä ja kylkää ne, saa armon. Se on olemassa tämä lupaus meille kaikille. Me itse päätämme, tunnustammeko syntimme ja hylkäämmekö ne. On monenlaisia syntejä tänä päivänä, jotka on todella lähellä meitä ihmisiä ja oikein etsii, että ne saisi meissä vallan. Siksi voisikin sanoa, että lopun aika ei ole helppo aika. Tämä aika, jossa me eletään, ei Jeesus sanonut, että tämä on vain hengailua, vaan tämä on todella vakava aika, jossa on vaara, että valitutkin eksyy. On vaara, että valitutkin eksyvät. Ei kaikki ole valmiina, kun on kyse viimeisestä tuomiosta. Toinen tessalonikalaiskirje, toinen luku ja 10. jae, kertoo myös tästä ajasta, josta me elämme. Voitaisiin ihan lukea se täältä Raamatusta, niin menee varmasti myöskin oikein sitten kaikki. Toinen tessalonikalaiskirje, toinen luku ja 10. jae sanoo, tällä tavalla. Ja kaikilla vääryyden miettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Jeesus sanoi ensimmäisenä, minä olen tie, totuus ja elämä. Se on siis rakkautta Jeesukseen. Mutta toisena Jeesus sanoi, minun sanani on totuus. Rakkautta Jumalan sana. Ja mikä on rakkaus Raamatun mukaan? Jeesus itse sanoi, rakkaus Jumalaan on se, että te pidätte minun käskyni. Se on rakkautta Jumalaa. Ei jotakin sitä, miten sä puhut, vaan sitä, mitä sä teet omassa elämässäsi. Sitä, miten sä käyttäydyt omassa elämässäsi. Se kertoo, rakastatko Jumalaa vai etkö rakasta. Sä voit tänään suuttua mulle ja sanoa, että ei se voi olla tällä tavalla, mutta luetko Raamattua, niin on tällä tavalla. Ja jos Raamattu on sun kanssa ristiriidassa, niin oo ihan turvallisella mielellä. Sulla on lupa olla eri mieltä Raamattu kanssa, mutta sä oot aina väärässä ja Raamattu on aina oikeassa. Joo, sä oot olla turvallisella mielellä väärässä. Kukaan ei voi sitä sinulta kieltää. Mutta sun täytyy hyväksyä se, että silloin sä et voi koskaan olla oikeassa, vaan joudut todella aina olemaan väärässä. Matteuksen evankeliumista 15. luku ja 9. jae sanoo tällä tavalla. Mutta turhaan he palvelevat minua opettaen oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Jumala ei siis voi palvella niin kuin ihminen tahtoo, vaan täytyy tehdä niin kuin Jumala tahtoo. Et voi itse päättää, miten seuraa Jumalaa, vaan sinun täytyy alistua Raamatun sanan alle, onko niitä osassa.
ei vaan kaikessa. Kaikessa alistua Raamatun sanan alle, nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle niin, että hän saa muuttaa todella sinun elämäsi. Et itse pysty muuttaa itseäsi, mutta Jumalan täytyy saada muuttaa sinua. Roomalaiskirjeessä sanotaan tästä asiasta 6:16. Meille tällainen lause. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette? Joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi? Ei ole siis muita vaihtoehtoja. Joko palvelet syntiä, jonka loppu on kuolema, tai palvelet Jumalaa, jonka loppu on iankaikkinen elämä. Ja itse teet valintasi, kumpaa sinä palvelet. Kummalle sinä antaudut? Kumpi saa tehdä sinussa työtä? Omat imosi, omat unelmasi, oma elämäsi, vihollisen teot vai Jumala? Kumpi saa sinussa sijaa? Kumpaa olet antautunut tottelemaan tänä päivänä? Joosuan kirjassa 24:15 sanotaan tällä tavalla. Valitkaa tänä päivänä, ketä te tahdotte palvella. On valinnan päivä, rakkaat. Tee valinta omassa elämässäsi, ketä sinä todella tahdot palvella. Et voi palvella kahta Herraa. Raamattu kertoo täällä Matteuksen evankeliumissa 7. luku. Ja sieltä 22. Matteus 7:21 ja siitä eteenpäin. Siellä kerrotaan eräästä joukosta, jotka elää ja tulee elämään ennen kuin Jeesus tulee takaisin. Tässä ei sanota sillä tavalla, että tällainen joukko ehkä on olemassa, kun Jeesus tulee takaisin. Eikä sanota niin, että tällaista joukkoa ei ole, mutta Jeesus tahtoi vain kertoa vertauksen, vaan nämä ihmiset tulevat olemaan Jeesuksen sanojen mukaan, kun hän tulee takaisin. Eli Matteus 7:21 ja siitä eteenpäin. Ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahto. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet, sinun nimesi kautta ajaneet tulosta riivaajia, sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Nämä ihmiset tekivät kaikki. He ajoivat ulos riivaa ja he tekivät voimallisia tekoja. He profetoivat. Ihmisten silmissä nämä olivat hyvin väkeviä miehiä ja naisia. Aivan valtavia Jumalan miehiä ja naisia. Mutta Jumala ei katsonutkaan tällä tavalla. Vaan Jumala sanoo, näistä teidän teoistanne ei ole mitään hyötyä, koska te ette ole antautuneet tottelemaan minua omassa elämässä. Te ette ole antautuneet niin minulle, että minä saan muuttaa teidän elämänne. Olivat laittomuuden tekijöitä, vääryyden tekijöitä, eikä Jumala tuntenut heitä. Ja kerran heiltä meni taivaan portti kiinni. He eivät tulleet pääsemään koskaan taivaaseen. Kuvitelkaa, mikä petos se on ihmisen elämässä, että ihminen palvelee Jumalaa omasta mielestä. Ihminen käy kokouksessa, ihminen rukoilee. Ja samaan aikaan koko ajan pettää itsensä. Ja kerran Jeesus sanoo, minä en ole koskaan sitä tuntenut. Miten tämä voi päästä tapahtumaan? Laodikean seurakunnalle, kun tuli sanomaan, niin Laodikean seurakunnalle Jeesus joutui sanomaan, sinä sanot, sinä olet rikas. Sinä sanot, sinä et mitään tarvitse. Sinä sanot, sinä olet tätä, sinä olet tuota. Mutta sitten Jeesus sanoo, mutta sinä olet köyhä. Kurja, sokea ja alasta. Heidän oma mielipiteensä, heidän omasta tilastaan oli päinvastainen kuin mitä Jeesuksen mielipide oli. He näkivät oman tilansa päinvastaisena, miten Jumala näki, että heidän asiansa todella on suhteessa Jumalaan. Mä itse näen yhtäläisyyden näissä kahdessa kohdassa. Matteus 7:21 ihmiset ja siitä eteenpäin. He olivat ihmisiä, jotka palvelivat Jeesusta, mutta se oli eri Jeesus. He olivat ihmisiä, jotka palvelivat Jumalaa, mutta se oli eri Jumala. He olivat ihmisiä, jotka noudattivat oppeja, jotka olivat ihmiskäskyjä.
Olivat ihmisiä, jotka palvelivat sellaista Jeesusta, joka salli rakastaa maailmaa ja Jumalaa. Sellaista Jeesusta, joka salli tehdä syntiä, elää synnissä ja samaan aikaan elää vanhurskaudessa. Sellaista Jeesusta, joka salli sen, että palvellaan kautta Herraa. Heillä oli täysin väärä Jumalakuva. Mutta kiitos Jumalalle, hän ei ole jättänyt meitä sen varaa, että yrittäkääpä itse päätellä, millainen Jumala on. Sillä tavalla, että katsotaan jotakin piirrettyä ja ajatellaan, että se on se Jumala siellä, joka on pitkä harmaa parta ja joku salama kädessä pilven yläpuolella. Ei me olla oman mielikuvituksemme varassa. Raamattu kertoo meille tarkalleen, millainen Jumala on. Raamattu kertoo meille tarkalleen, miten Jumalaa tulee palvella. Raamattu kertoo meille tarkalleen, mitä me saamme tehdä ja mitä me emme saa tehdä. Ja siksi Jeesus sanoi, te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Sen takia ihmiset eksyvät. Sen takia ihmiset sokeutuvat, koska Jumalan sana ei saa heissä sijaa. Jumalan sanan peili ei saa paljastaa heille heidän syntejään. Mutta ihminen, joka lukee aralla tunnolla Jumalan sanaa. Ihminen, joka lukee Jumalan sanaa ja kysyy Jumalalta, miten minun asiani ovat, puhu minun. Niin sata varmasti Jumalan henki ilmoittaa sinulle Raamatun sanan kautta, missä asioissa sinun täytyy tehdä parannusta. Ja rakas ystävä, se ei ole lakihenkisyyttä tai lainalaisuutta. Se ei ole ilkeyttä Jumalalta. Se on suurta armoa, että meille jo tässä ajassa paljastetaan meidän syntimme, kun vielä voimme saada anteeksi. Se on suurta armoa, että nytten sinä tajuat, millainen sinä olet, mitä sinun sydämessäsi on, kun Jeesuksen verillä puhdistaa kaikesta synnistä. Kysymys on siitä, tahdotko tänään käydä oikeutta Jumalan kanssa? Tahdotko käydä oikeutta niin, että vaikka syntisi ovat veriruskeat, tulevat ne lumen valkeiksi? Tahdotko tänään antautua Jeesukselle kokonaan? Ei niin, että annat 90%, vaan annat itsesi aivan täysin kokonaan. Ja annat myöskin Jumalalle luvan muuta. Muuta minun käyttäytymistäni, puhettani. Muuta sitä, millainen minä olen, koska Jumala sinä näet, jos minä tällaisena jatkan, niin taivaan portit sulkeutuu kerralla. Anna Jumalan tehdä sinussa työtä. Antaudu siihen. Tämä aika sanoo, ihmisen tulee peittää kaikki pahimmat tekonsa, mutta Raamattu sanoo edelleenkin, jos me syntimme tunnustamme, on hän uskollinen ja vanhurskas, ja puhdistaa meidän kaikesta synnistä. Älä kuuntele, mitä maailma sanoo. Älä häpeile sitä, millainen sinä olet. Tunnusta rehellisesti Jumalalle, niin saat armoa. Ja hän myös muuttaa sinun elämäsi. En tahdo tässä tämän pidempään puhua. Rukoillaan vielä tässä. Joo, Jeesus. Joo. Ja sen jälkeen